Don't shoot. Don't shoot me. Get out. Get out of the house. Now. I will. Please don't shoot. I will give you food. Where are you from? Where are you from, dude? Let's make peace. You have any friends here? I have one, but I will tell him to stay off, okay? Täällä on kaksi salinpäkkiä, voi varmaan antaa se toisen kaverille, niin osan antaa. Joo, anna vaan mulle ja saat sen toisen totta kai. Ja saat pitää lahjana sen lauku, jos haluat tuota. Kiitos. Joo, vähän hyvitystä. Vau, kiitoksia. Joo. Ase pois tosta heti. Kään herättää se kaveri. Joo. Hitsi, mulla on jalatkin rikki, ne onpa hienoa. Kolmannen kaveri. No, oliko ne kovin äkäisiä? Toistaiseksi. Ei. Kuitenkin hauskas. Toisaalta mä olisin vain diskon, että tää vaihtais servi. Morilla päällä sanoo, että ei kaverit, että jos haluatte, niin pitäisikö olla niin kiltti? Sanoo, että tää on se kuitenkin ihan saattu niinku moraalisen hyvityksen siitä, kun meni vahingossa ammumaan sen teidän kaverit. En kyllä raski vielä luopu. Vittu, ne tulee takana, ne neuvottelee jotakin. Saataisiin. Eikä ne varmaan mittaan hoksas, mä yhtäkkiä vaan lokkaan pian. Voi ei, se tähtää pistolla. Aaaa, se ampuu. Niin arvasin tämän homman. No niin, no ei. Mulukku!